Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Liigacupin puoliväli ja välieräottelu päättyy Loimun 3-2 voittoon. On paikalla Sanvolleen kakkosvalmentaja Ville Vuotso ja Loimun päävalmentaja Ruslan Spankko. Aloitetaan Sanvolleista. Tei Ville pieni matsi yhteenveto, miltä se siitä Sanvolleen vaihtopenkiltä näytti. Tämä on vähän kaksijakoinen ottelu. Joo, kaksi erää oli aika kohtuu hyvä syöttöä. Ja pystyttiin Elimonen on aika hyvin niiden vastustajan keskihyökkäys siinä. Ja sen jälkeen niin meidän syöttö pehmeni aika puhtaasti ja sen jälkeen myös niin vastustaja pyöräytti rotaatiota sillä lailla, että ei pystytty vastaamaan siihen plus, että kolmannessa erässä eteenpäin he oppi torjumaan paljon paremmin, kun Jimmy tuli siihen torjumaan meidän hakkuria. Että siinä oli ihan puhtaasti semmoinen. Ja syöttö, kovat syöttäjät oli oikeastaan tänään hyviä. Ja kyllähän me nähtiin kaikki, että Ossi oli tänään todella pelin päällä, että poika oli hyvässä kunnossa. Mutta kaksi asiaa pistää silmään semmoinen, että meidän kaksi rotaatiota, P6 ja P5 oli ihan saissa. Että niitä me ei, nuo on kaksi kohtaa, mitkä pisti itsellä silmään ja meidän passarit oikeastaan niissä rotaatiossa ei kyennyt levittämään peliä niin kuin se pitäisi olla. Että ne oli ne avainkohdat tässä, mitä minä itse näin tällä hetkellä, koska muuten tilastot on aika 50-50. Kyllä, jos on pakko nostaa joku yksilö esiin joukkueesta tai joitain yksilöitä, niin ketkä sun mielestä saa puhtaat paperit tästä ottelusta Sanvolleen joukkueesta? No en mä enää puhtaita papereita kenellekään ainakaan itse, että siellä oli kaikilla se oli semmoinen, jos jotakin positiivista pitäisi sanoa, niin parempaa mitä me ollaan pystytty tähän asti esittämään. Että kyllä parannus oli huima, ok, meillä oli yksi pelaaja pois ja kaksi pelaajaa mukana nyt ensimmäistä kertaa, jotka on ollut pitkäaikaisesti toipelaita, toinen leikattu, kävi nyt toista kertaa kentällä. Toinen yleispelaaja oikeastaan ensimmäistä kertaa tänä vuonna kentällä. Että kyllä siis positiivisia puolia tuossa pelissä oli hyvin paljon, että jos yrittäisi tässä mahdollisimman positiivisesti ajatella, mutta en mä ketään halua nostaa ylitse muiden, kun ei siinä semmoista loistajaa oikeastaan ollut. Selvä. Tehdään tällä kertaa poikkeuksellisesti ja vapautetaan tässä vaiheessa Ville. Sanvolella on kiire. Kiitoksia bussiin ja junaa. Kyllä, kiitoksia. Hyvä maata. Ja jatketaan Ruslan Spankovin kanssa, eli teissä kanssa pieni matsi yhteenveto tuttuun tapaan. No, aika suurin kokemukset niin minulle, niin joukolle tänäisen pelistä tulee. Hyvä, että on positiivinen kokemukset, mutta se on kaksi ensimmäinen erä oli surkean erät oli. Se on uskomaton, meidän ei onnistu yhtään. Se on kaikki meidän ongelmat alkanut torjunnasta. Totta kai minä en nähnyt, mikä meidän ongelma oli. Se on laitasta, että eli torjun kädet oli kuin narut oli. Ei ole paikalla liikkevät koko ajan ja sitten totta kai se on keskitorjun, ei vaan tie, eli meidän ei ole tiivin torjunta. Jos ei ole tiivin torjunta, totta kai se on puolustajat, se on hermostavat myös, koska pojat eivät tiedä, mikä puolustun paikka valittaisi on kentällä. Sieltä torjunnasta alkanut meidän on suurin ongelma ensimmäinen ja toinen erästä, mutta hyvä, että kuitenkin se on kolmessa erässä. Meidän taas meidän voita alkanut, se on alkanut torjunnasta. Eli pojat loppuvat, se on liike kädestä, sitten puolustajat oli valitsessa oikean paikan kentällä, sitten puolusto onnistui, torjunta onnistui ja minä haluaisin nostaa meidän kapteeniin tänäisen pelistä. Jos mä katson hänen statistiikan varmasti, se on, ei ole parhaat päivä hänellä, mutta psyhisesti hän on veti joukkue tänään aika hyvin. Eli Henri Tuomi. Joo, Henri Tuomi, joo, meidän kapteeni. Tuosta keskihyökkäyksestä on tässä nyt puhuttu jo jonkun aikaa ja tänään kahden erän jälkeen Loimulla oli 11 keskihyökkäystä, josta yksi tappo.
ja näiden lisäksi vaan yksi torjuntapinna, eli niin aivan ala-arvoiset torjuntasuoritukset. Sama juttu kuin oli sunnuntaina Hurrikaani vastaan. Joo. Mitä Kopissa tapahtui kahden erän jälkeen, koska nyt viimeiset kolme erää, mitkä voitettiin, niin keskitorjujat oli aivan kuin uudesti syntyneitä, niin mitä ei mitään erikoista. Mitä poppakonstia se tein niille? Ei mitään erikoista, mutta minä nähnyt, että pojat, meidän oli pieni palaveri toinen erän jälkeen. Sen jälkeen minä nähnyt, että pojat, minä haluaisin, että pojat puhuvat ilman minua silloin, kun minä tulin takaisin tupakkotauon jälkeen. Sitten pojat puhuvat aika kovasti. Ja joskus on hyvä, jos pojat keskustelevat ilman valmentajaa ja sitten löytävät joku oikean ratkaisun. No nyt ainakin tuntui löytyvä oikea ratkaisu. Joo. Viimeisessä erässä esimerkiksi Kimmo Kutilahti 4 pistettä, tehot plus 4 ja 3 torjuntapintaa. Se on lyhyen erään aikamoinen tilasto. Joo, se on aika hyvä. No miten keskihyökkäyksestä on puhuttu paljon, myös libero-pelistä on puhuttu paljon. Oliko se sun mielestä tänään samaa hyvää tasoa, mitä on totuttu näkemään? Ainakin kahden erän jälkeen vastattu prosentti oli aika alhainen Dustinilla. No tänään pikkusen kovempi syötti pitäisi muistamaan tavallaan kuitenkin sun mestarin vastaan. Hän on aika hyvä syöttää, aika kova syöttä ja sitten kuitenkin se on Jimmy ja Libero yritetään ottaa koko kentää, koska kuitenkin se on meidän oli kolme ylöspelaaja, mutta Ossi pelaa nyt, yritetään pelata, se on hakkurin paikalla ja sen takia se on kuitenkin se on puoli kenttä oli Jimmyllä, puoli kenttä oli Dustinilla, kuitenkin se on vaikea. Mutta kuitenkin minä olen tyttövainen, mitä Dustin pelaa nyt. Ja, no hän osa pelata vähän parempi, mutta kuitenkin ja syöttö oli parempi. Ja tietenkin vastaanottoprosentti on 71, eli ei se nyt ihan huonosti ole se. Ei. Totta, jos me muistamme, että hän osa, se on puolikenttä. Kyllä. Se on aika hyvä. Sitten vielä yksi kaveri nostetaan esiin, eli sä teit tosiaan tämän vaihdon. Ronald Jimenez lensi vaihtoon toisessa erässä. Emeli Kouki tuli yleispelaajaksi ja Ossi Rumpunen siirtyi hakkuriksi, niin miten sä Emelin otteita kommentoisit? Emeli tavallaan ekaa kertaa nyt tällä kaudella palasi vähän pidemmän pötkön, niin miten, no, mitä tykkäät Emelin pelistä? No kolmessa erässä Emeli ei ole omalla lautasella, en minä tiedä mikä summa. Omalla, joo, ei omalla lautasella, eli hän ei tuntu aika hyvin kolmessa erässä, mutta sen jälkeen hän on mennyt peliin aika hyvin ja pelannut sen loppuun asti aika hyvin. Ja varmasti aika iso yllätys tulee vastustajalle viides erässä silloin, kun hän menee syöttämään. On se aika, hänellä on onnistunut aika hyvä syöttö. Ja kuitenkin se on viimeinen pallo, jos minä muistan oikein, Emeli kuitenkin voitti. Onko näin? Kyllä. Ratkaisen pallo voitti. Minä upean pojilta, koska se on Karjan. Aika vaikean erän jälkeen pojat löytävät. Se on lisäenergiaa ja lisävoimaa. Ja kuitenkin voittaa. Ja me voitamme tämän ottelun. Ei mennä liikaa asioiden edelleen, mutta pikkuinen katsaus tuohon tulevaan lauantaihin iskupolleen saapuu silloin Raisioon. Niin... No vaikea. Heidän on uusi kasvo. Se on Martteli, joka pelaa nyt. Se on Valjakossa viimeinen kaudella. Hän aloittaa, se on iskun joukkoissa tai Tampereen joukkoissa. Ja totta kai se on debyytissä, hän varmasti haluaa näyttää niin valmentajille, niin pojille hänen parhaat tasa. Sen takia ei tule, se on helpon peli. Mutta minä uskon kuitenkin, että tänään sen aika vaikean pelin jälkeen pojat löytävät voimaa. Ja toivotan me voitamme sun lauantajan peli. Iskuvalla on myöskin uusi passari Yhdysvalloista, joka on Dustin Wattenin maajoukkuekavereita. Oletteko te saaneet Dustinilta jotain vinkkejä tämän uuden passarin pelityylistä? No totta kai minä puhuin hänen kanssa, että... Ja... No totta kai se on ennen peliä, minä en voi sanoa mitään tämän passarilta. Mutta Dustin on positiivinen kuva hänestä. Kiitoksia tän illan ottelusta. Loimu jatkaa tosiaan Liigacupissa välieri, jossa vastaan tulee Pielaveden Sampo kaksosaisissa otteluissa. Ja mestaruusliiga jatkuu lauantaina täällä Raision Kerttula liikuntahallissa kello 17.00, kun vastaan tulee Tampereen Iskuvolley. Tervetuloa kaikille paikalle. Kiitos. Kiitos.